TPS voittaa aloituksen, sekunnit kuluvat, vielä avautuu kyllä paikkaa vetoon ja sieltä se lähtee, mutta blokkiin jää. Ja sekunnit kuluvat, vielä on siinä paikkaa, mutta ei lähde laukausta. Kalliona laukaus vielä lasketaan ja Rajaniemen torjunta niin ikään ja pikkuinen hippastelu, yllätys yllätys, kun Ilkka Pikkarainenkin on jäällä karkeloissa mukana. Ja kyllä myös TPSn konkariosasto on tunnettu siitä, että taka-askelia ei näissä karkeloissa oteta. Pikkarainen levittelee käsiään ja jos elekielestä voi tulkita, niin Pikkarainen ainakin jonkinlaisen rangaistuksen on tästä saanut tai saamassa. Ja tätä ei kyllä Eric Eberin missään nimessä suvaitse, ei myöskään Tomi Kallio. Miika Roine on siinä aika rauhallisena, joten vedetään nyt tästä se johtopäätös, että tästä nimenomaan on tulossa TPS-rangaistus. Kuunnellaan. Ilkka Pikkarainen, 5 plus 20 minuuttia, keihästäminen. Kalle Kaskinen antaa tästä oman palautteensa, mutta päätös erä käynnistyy kyllä todella mielenkiintoisesta asetelmista.